Rokansaaren retkisatamasta. Pojupaikat vähentynyt. Meinattiin eka tähän laittaa ankkurilla parkkia. Tässä on todella syvää, mutta tuolla missä on toi pienvene ei ole syvä, jonka seurauksena saatiin potkuri käymään pohjassa. Se on sukellettu ja katsottu naarmuja lavassa, mutta ei tunnu akselissa olevan kierrottu, mutta sehän nähdään huomenna. Oi kaunis isänmaa, nyt se tuulta meille antaa vaan. Täällä Rokansaaressa pärjätään. Tyyni keli, heinäkuun viimeinen viikonloppu torstai. Unescon suojelema Rokansaari, Unescon retkeilykohteen löydä Saimaan helmet. On pitkään hiekkaa. Sen malli veden kirkkausasteesta. Pohja näkyy 2 metrin syvyyteen saakka. Saarella on pitkä historia. 1900-luvun alussa on raharikkaat ja virkistyssaari. Sitten matka lähti koti Korvensaarta. Sinne jäi taustalle Rokansaari.